Moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraavan Nettisystää-sarjan 7. osaa. Ja tässä jaksossa me sisustetaan tämmönen Satumökki-niminen talo, pikku mökki tai tällainen. Tää on oikeasti todella ihanan näköinen. Tässä nyt näkyy, että millainen tää talo oli. Ja tässä lukee itse asiassa, että mä saan käyttää kaikkia lisäosia, joten ei mitään lisäosa rajoitteita. Ja Henna Cecilia on tehnyt tämän, eli kiitos Henna tosi paljon sulle. Mä nyt varmaan sanon sua tässä Hennaksi, toivottavasti ei haittaa, että mä en sano Henna Cecilia, koska se on niin pitkä nimi. Mutta täällä ei siis ollut mitään seiniä laitettuna valmiiksi, joten mä oletin, että saan tänne rakentaa seinät, koska olisi aika outo, että olisi avaratila tai silleen, niin kuin, että täällä ei olisi mitään niin kuin, seiniä missään. You know, keittiö, vessa, kaikki. Mutta koska tää on niin pieni, niin mä ajattelin siis, että mä teen tällä kertaa tonne alakertaan vessan. Eli tonne tulee tosi kiva tommonen vessatila tai kylpyhuone semmonen. No, sinne tulee saunakin ja silleen, mutta mun oli pakko muuten vähän laskea näitä ikkunoita, koska ne oli jotenkin todella ylhäältä. Näyttää silleen tuolta ulkoa kivalta, mutta koska ne oli niin ylhäällä tuolla talossa, niin oli pakko laskea, kun tuolla sisätiloissa näytti vähän oudolta. Mutta eteiseen laitetaan tämmöstä tiiliseinää tai tämmöstä. Tää on kimppapuuhaa lisäristä. Toi on todella kiva lisäri itse asiassa, niin kuin tässä oli sisustuksessa, siis ulkona käytetty tosi paljon siitä tulleita. Noit kaikki tavaroita ja tämmösiä. Ja mä en kestä, miten tää pihakin on tehty noin kauniisti. Siis mä yritän opetella siis laittamaan siis noita pihoja vähän enemmän, koska mä oon tosi huono sisustaa pihoja, oot ehkä huomannut. Mut siis tässä on jotenkin tosi ihana toi piha. Ja niin kun mä ajattelin siis tässä jaksossa tehdä tästä mökistä, tai niin kuin, no aika mökkimäisen periaatteessa, eli täällä tulee toi lattia on tommonen mökkimäinen, ja sitten tänne itse asiassa tulee nää seinät, siis mä en tiedä, kun mä laitoin tänne tummaa valkoista, sit kun tossa on tommonen tummempi puulattia, niin jotenkin tää talo näyttää tosi kivalta tällä hetkellä, kun tossa on noi seinät tolleen tosi kivan väriset, mun mielestä näyttää niin kivalta, mutta tähän tulee meidän olohuone tai oleskelutila. Ja tää oli ehkä vähän hankalaa silleen niinku miettiä, että mitä tavaroita mä käytän, koska tää oli niinku satumökki, mut periaatteessa tää on niinku puolimoderni satumökki. Et mä käytän tässä, yritän käyttää tosi paljon siis vuodenajat lisäosasta tulleita tavaroita, koska mä nyt yleensä kun mä sisustelen näitä taloja, niin mä yritän käyttää vähän erilaisia tavaroita, mitä mä en aina käytä, ettei nää kaikki videot ihan samanlaisia oo. Eli tässä mä yritän käyttää vuodenajat lisäristä kaikkia juttuja, ja no okei, kyllä mä käytän tässä jotain tiettyjä esim. Vanhemmuusverhoja, koska ne on tosi kivoja, mutta tossa nyt alussa kissit ja koirat lisäristä verho ja toi itse asiassa jääkin tohon, mutta tonne tulee muihin huoneisiin sitten vanhemmuudesta ne läpikuultavat verhot, mutta tässä meidän olkkarissa tulee olemaan siis niin kun, no ei mitään muuta ihmeellistä, tässä on vaan tämmönen oleskelutila ja sitten tonne tulee vielä tommonen lamppu ja sinne kans tuli tollanen kasvi ja tässä nyt vähän väliin vaihtelee vähän noi verhon värit, koska piti saada jotenkin mätsää toi olohuone tänne muuhun taloon ja kaikkea, joten tää nyt vähän aikaa silleen väriteemakin muuttuu aina välillä, mutta mä tiedän, tässä tulee kyllä todella kivan näköinen, että väriteema on vähän tämmönen niin kuin beige, rusehtava, ja esimerkiksi nyt kun mä vaihan tosta sohvaa, jotenkin ärsyttää, kun tuossa sohvassa on tommoset, mitkä noi tyynyt oli tommoset tosi vihreät vai lime vai mikä väri toi nyt onkaan, mut sit mä laitoin tonne vielä jonkun tollasen korjutun ja nyt siirrytään tekemään keittiöitä ja tässä oli siis vähän haastavaa se, että tää talo on aika pieni, mä halusin siis, että meillä on makkaritila, makkari on siis tossa alanurkassa tällä hetkellä, mä halusin, että meillä on makkaritila, jossa ei ole ovea. Mä halusin, että se on vähän niinku tollanen. Mä en oo koskaan rakentanut makuuhuonetta silleen, että siinä on avara toi tila. Joten nyt kun mä tässä venkslaan tän keittiön kanssa, niin toi että miten tänne makkariin mennään näyttää tosi tyhmältä, niin onneksi mä keksin silleen vaihtaa ton seinän paikkaa tuohon toiselle puolelle, niin kohta näyttää paljon paremmalta. Mutta tässä mä käytän vanhemmuudesta tulleita tavaroita näitä tasoja, koska ne on tosi kivoja. Ja sit toi jääkaappi ja sitten uuni tulee olemaan kai viidakkolisäristä. Mutta tässä mä vaihan ton oven paikkaa. Ja kirjahylly menee itse asiassa tonne, no se menee väliaikaisesti tuohon, mihin tulee ruokapöytä kohta, mut sit se taas siirtää vähän paikkaa, mutta mä en tiedä, siis tää itse asiassa aika hyvä, noi ikkunat oli tohon laitettu just tolleen vähän niinku pienemmäksi ja ne on just niinku sopivan kokoiset periaatteessa tähän niinku tossa noi yläkaapistot, okei noi jotkut menee vähän yli, mutta noi ikkunat sopii tonne taustalle tosi hyvin. Tässä tulee termostaatti, kun tää on vuodenajat, lisäristä niinku käytän noita, niin laitoin tonne
ton lämpötermostaattijutun ja palovaratin tuli sinne. Ja tähän tulee ruokapöytä ja mä ajattelin, että mä laitan tällä kertaa pyöreän ruokapöydän, koska melkein aina mä käytän niitä neliskanttisia ruokapöytiä, eli siihen tulee ihan tommonen pyöreä ruokapöytä. Ja tässä mä aloin miettiä näitä verhoja, että mitä verhoja täällä voisi käyttää, mutta mä sitten kaiken vengslamisen jälkeen päädyin vanhemmuusverhoihin. Jotenkin en mä tiedä, nämä verhot on todella kiva, että mä vähän vaihoin täällä ikkunoiden paikkoja ja tälleen, koska olen perfektionisti, niin oli pakko saada toi silleen näyttää hyvältä. Mutta nämä verhot sopii tosi hyvin tänne. Tää on oikein silleen niinku periaatteessa niinku beige ja tumma teemainen talo, että nämä seinät tulee olemaan silleen, että on harmaata ja valkoista. Ja tähän tulee nyt meidän makkari. Ja mä jotenkin tykkään tästä tosi paljon, että kun tossa on tommonen aukko tonne, toi näyttää tosi kivalta tää meidän makkari juttu, kun siinä ei ole mitään umpinaista ovea. Jotenkin erilainen talo, mitä mä yleensä teen. Mutta tähän tulee siis ihan vuodenajat, sänky ja noi yöpöydät ja sitten tähän itse asiassa noi lamput näytti vähän tyhmiltä, niin vaihoin ne sitten tommosiksi seinälampuiksi. Sitten tuohon tulee päälle ihan vaan herätyskelloja molemmille puolelle samanlaiset. Ja toiselle puolelle itse asiassa laitaan vähän tauluja. Ja mä en tiedä, miksi mä en ole koskaan siis tehnyt tauluista erilaisia niinku kollaaseja tai silleen, että mitä nyt on nähnyt oikeastaan, että kaikki, jotka tietysti on tilannut tyyliin Deseniolta niitä yhteistyövideoita, niin kaikkihan tekee tauluista semmoisen hienon kollaasin tai silleen, joten mä ajattelin, että mulla on 3 erilaista taulua ja mä teen niistä erittäin kauniin tommosen kollaasin tohon. No en mä tiedä, että onks toi nyt hirveän hieno, olisit voinut periaatteessa tunkea tohon enemmänkin tauluja, mutta toi näyttää kivalta, just tämmöstä ruskeeta PG-teemaa jatkuu täällä näin. Ja sitten mä ajattelin laittaa tohon muuten tommosia tulppia, koska en mä tiedä, noi seinän rajat näyttää kivemmalta, kun niissä on tommoset tolpat. Ja hedelmäkori totta kai, meinas kuule unohtuu hedelmäkori. Ja itse asiassa tosta keittiöstä puuttuu tällä hetkellä liesituuletin ja roskis, mut mä lisään ne sinne ihan lopussa, kun mä oon esittelemässä tätä taloa, niin sit mä olin sellainen, ai niin, ja sit mä esittelin tää uudestaan. Mutta ei hätää, ne kaikki pakolliset jutut tulee tonne kyllä. Ja tässä vähän tulee keittiöön jotain tavaroita, löysin tommosen kivan kulmahyllyn, toi tulee tonne nurkkaan. Vähän tommosta lisäsisältöä tänne. Ja sitten mä laitan tonne mukitelineen ja sit sinne tulee vielä joku semmonen maustettelinen juttu. Ja sit vähän yritin katsoa mattoja, että miten tänne sopisi mattoja, mut pyykkipäiväkamaasta, oliks toi pyykkipäiväkamaasta, mä en oo ihan sata varma, mut toi matto on todella ihana, niin se tulee tohon ruokapöydän alle ja sit eteiseen tulee, noin oli mun mielestä kaikki noin matot pyykkipäiväkamaasta tyyliin. Mutta käytiin niitä mattoja tässä ja nyt tehdään tää meidän pikku eteinen tänne. Vuodenajat lisäristä on tullut tosi kiva tommonen takkitelinen juttu ja siellä on noin kenkätelinen juttukin alhaalla, niin se sopii tohon tosi hyvin. Et tällä kertaa mä en käyttänyt ollenkaan niitä naulakkoja, niitä kenkätelineitä erikseen. Et vähän erilaista, että siinä on vaan tommonen ja sit tohon tulee tollanen peili, sopii tohon kivasti. Vähän vaihoin värejä, että toi vähän niinku mätsäisi tänne muuhun taloon, mutta eteinen näyttää tältä. Tähän tulee vaan nyt tämmönen yksi kasvi ja eteinen on aika simppeli ja mun mielestä tosi kivan näköinen. Niinku, mä en tiedä, siis mä jotenkin niin rakastan sisustaa Simsissä taloja. Tähän tulee vielä 2 taulua tuomaan lisäympäristöä voisi tolleen sanoa. Mut Simi siis tykkää olla varmaan täällä talossa, kun täällä on niin paljon kaikki kauniita tauluja, kasveja ja tavaroita. Mutta nytten me aletaan sisustaa, periaatteessa meidän yläkerta on nyt valmis. Sinne tulee ihan vikana vähän debug-tavaroita, että no ei oikeastaan paljon, että sinne tulee vaan ruokapöydälle ne kattaukset, missä on lautaset ja tälleen. Mutta nyt tulee meidän kylpyhuone, ja tää on itse asiassa aika erikoinen, että mä en ole yleensä tehnyt tällaista kylppäriä, kohta näette, vähän laitan tähän seinään, että kun tullaan noin rappuset alas, niin tossa on suoraan seinä tollanen, että yleensähän mä laitan kaiteita. Mutta tällä kertaa mä ajattelin, että mä laitan siihen vaan tommoset seinää. Ja sitten mä mietin tässä tosi paljon, että miten mä laitan tänne kaikki niinku jutut. Että tää on aika neliskanttinen tällä hetkellä. Ja mä en jotenkin halunnut, että tää on pelkkä neliskanttinen kylpyhuonetila tai tälleen. Joten tässä nyt vähän venkslaille näin ne seinien kaettua. Vähän silleen niinku
no, ettei ole ihan niinku neliskanttinen kuitenkaan. Plus sitten mä yhdessä vaiheessa taisin, että mä haluan tuonne saunan, niin toi seinä, mikä tossa nyt on, niin se vaihtaa kohta paikkaa tuonne toiselle puolelle, koska mä haluan saunan. Ja aina kysytään, mistä lisäosasta sauna on, niin se on, sauna tulee kylpylä lisäosasta, eli sitä aina oikeasti kysytään. Aina jos mä tein jossain mun sisustusvideolla saunan, niin aina kaikki kysyy, että mistä lisäristä se on. Mutta nyt siis saunan takia vaihdettiin toi meidän juttu tänne toiselle puolelle, toi random seinäjuttu, ja siihen itse asiassa tulee lavuaarit. Ja mä en tiedä, siis tästä vessasta tulee niin kivan näköinen. Tuohon tulee keskelle lavuaarit. Alussa mä ajattelin, että siihen tulisi vessanpönttö, mutta jotenkin ei se vessan se pönttö sopinut ollenkaan siihen. Ja saunasta vähän vaihdetaan tapetteja, vaikka ei olisi kyllä silleen edes tarvinnut vaihtaa. Mulla menee ihan sanatkin sekaisin. Vuoden ajoista ovi. Mä oon luultavasti aina käyttänyt saunoissa. Mä viikkaan tyyliin kaikissa mun rakennuksissa lasiovee, mutta tällä kertaa me laitettiin tommonen puinen ovi, vähän vanhanaikainen ja silleen. Ja sit mä venytin tosta vielä tota juttua, vähän niinku periaatteessa vahingossa, ja sit mä ajattelin, että tää näyttää nyt paljon kivemmalta, että tässä on enemmän muotoja, joten nytten tässä on tosi kiva tällainen, niin kun, että ei ole mikään neliskanttivessa, vaan oikeasti tosi erilainen mitä yleensä, ja tähän tulee nytten 3 työtasoa, mihin tulee sitten lavuaari päälle, ja sitten me laitetaan kylpyläpäivästä, mun mielestä oli siitä toi piili, ja nyt tässä mä yritän miettiä, että mihin mä saan nää vessanpöytät ja kaikki siirretty jotenkin nätisti, mutta vaihoin toi kylpyhommeen paikkaa. Tuohon tulee meidän vessa ja kylpyhommeen viereen itse asiassa tulee pyykinpesukoneet. Ja joo, mä käytän tässä nyt vuoden ajat lisäristä ja pyykkipäiväkamasta tosi paljon tavaroita. Mä itse asiassa tein justiinsa eilen yöllä mun blogiin postauksen. Jos teitä kiinnostaa lukea mun blogia, niin kuvauksessa löytyy linkki. Mutta siinä mä just kerroin mun 3 lempi niinku lisäosaa. Mä kerroin niinku expansion packin, game packin ja stuff packin. Ja itse asiassa siinä just mainitsinkin, että pyykkipäiväkamasetti on mun yksi lemppareista, koska nää on vähän semmosia niinku talonpoikaishenkisiä tavaroita, ja jotenkin kun tää on tämmönen satumökki, nää jotenkin sopii tänne tosi hyvin, ja toi mattokin on ihan täydellinen, mutta tästä tuli jotenkin tosi kivan näköinen kyllä tästä meidän kylppäristä, että tänne nyt tulee aika paljon tavaraa, mitä mä yleensä tykkään justiinsa tehdä näitä kylppäreitä, mä tungen tänne paljon tavaraa. Mun mielestä jotenkin voisi ehkä joskus katsoa mun, tai niinku reagoida johonkin mun vanhaan sisustusvideoon, koska olisi kiva vähän nähdä, koska mä muistan, että mä silloin rakensin vaan mustavalkoisesti. Joku itse asiassa kommentoikin, että mä varmaan rakensin mustavalkoisesti sen takia, koska ei hirveästi ollut mitään lisäosia. Se on kyllä totta, koska nyt kun on tullut kaikkia lisäreitä, niin näissä on tosi paljon värivaihtoehtoja. No okei, tää talo tulee olla aika tämmönen tumma ruskea teemainen, mutta kuitenkin silloin mun talot oli oikeasti niinku mustavalkoisia, ja se oli kyllä aika niinku, no, vähän tylsän näköisiä kuin pelkkää mustaa ja valkoista, mutta nykyään mä kuitenkin käytän pikkasen kanssa värejä näissä taloissa, mutta tänne tulee nyt jotain kylpyhuonetavaraa, noin oli vanhemmuuslisäristä, mä tykkään oikein siitäkin lisäristä niin paljon, koska nämä niinku tavarat on tosi kivoja, ja sitten mä laitoin debu-koodin päälle, ja jos te haluatte tietää, mikä se koodi on, niin käykää mun blogista lukee koodit sivulta, mutta se koodi siis mahdollistaa tänne, että voi laittaa tämmöisiä jotain ihan random tavaroita tänne, ja vähän täältä etin just jonkun kirjan ja salaisen kansion. Mutta nyt meidän talo on valmis, ja tää näytti siis tältä täältä ulkopuolelta. Mun mielestä on jotenkin todella kivan näköinen talo, ja tästä kun tullaan sisään, aukeaa meidän eteinen. Eteinen on todella kivan näköinen tämmönen simppeli, ja sit kun tullaan tästä, nähdään suoraan rappuset alas ja ulohuone. Tää talo on vähän semmonen niinku puolimoderni, että periaatteessa esimerkiksi noi verhot on vähän vanhanaikaiset, mut sitten, tai jotkut lipastot, ja sit kuitenkin täällä on niinku jotain taulutelkkari, ja jotkut tavarat on vähän modernimpia. Mutta tässä näkyy meidän keittiö, ja tästä tuli kans tosi kiva, aika tumma teemainen tällä kertaa, ja sit kun tullaan tästä meidän makkariin, makkari on jotenkin tosi kivan näköinen, tosi simppeli, tässä ei mitään ihmeellistä oo, mutta mä tykkään tästä makkarista kyllä todella paljon. Ja sitten tässä oli 3 noita taului tolleen kivasti, ja tästä nyt näette, että miltä tää meidän yläkerta näyttää, ja mun mielestä mä onnistuin kyllä tästä talossa tosi paljon, koska mä tykkään todella paljon tästä, että miltä tää näyttää.
Sitten me siirrytään tänne alakertaan ja esitellään tää meidän hieno kylpylätila, jonka oikeastaan näitte just äsken, jos ootte tämän videon kokonaan kattonut. Mutta tästä tuli kans tosi kiva. Täällä on tosi paljon pyykkipäiväkamaasta näitä tavaroita ja silleen. Ja meillä löytyy täältä kans sauna, joka on tosi kiva. Ja joo, eipä tässä muuta. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Ja jos te haluatte osallistua seuraaviin nettisystaa jaksoihin, niin laittakaa galleria hashtagillä tai avainsanalla nettisisustaa teidän talo. Tuolta kuvauksesta löytyy tarkemmat ohjeet, jos haluatte osallistua, lukekaa sieltä, koska mä valitsen silleen taloja, jotka on silleen sinne oikein laitettu, ja jos te käytätte oikeaa avainsanaa, niin mä löydän kans sun talon. Mutta kommentoikaa alas, mitä mieltä olitte tästä talosta. Tää löytyy galleriasta sisustettuna, ja kiitos Henna Cecilia sulle, kun tämän tänne galleriaan laitoit. Mä itse asiassa laitoin tän tässä ulkoilmassa tai sinne lisää niin kuin matkustuspaikkaan, mutta mä lisään sen toiselle tontille, että te saatte tämän asuintonttina, koska nyt se oli tuolla yleisenä tonttina. Mutta me nähdään ensi videossa, toivottavasti tykkäsitte videosta, moi moi!